tosi hyvän avauksen omalle maajoukkueuralle ja on ollut vuoden verran mukana ja nyt sain sitten Viroa vastaan ensimmäisen aloituskokoonpanon paikan, että se on hyvä tapa tuoda nuoria pelaajia sisään ja se on tärkeää myös jatkuvuudella. Ja sitten myös, että kaikki tunteet on koko ajan kilpailu joka pelipaikassa, niin se totta kai nostaa jokaisen tason. Linda vielä loppuun lyhyesti. Karsinta on jäljellä 45 minuuttia. Mitä sinä odotat toisaalta puolella? Toivottavasti tehtäisiin maali tuohon noin. Mä luulen, että Sanna Talonen tekee taas maali. Kiitos ja oikein paljon molemmille. Tässä jatkaa sellottamassa ja katsomassa, että ruvetaan. Näin sitten pelaajia odotellaan vielä kentälle. Ja toi analyysi.